Kammu takia sulle tai heitä smoke mulle. Eiku mulla on se on. No mitä mallo, en mä pääsen nyt vittu. Ei mun poltto tee suhun vittu mitään. Tappakaa se. On jo selkä vai mitä? Selkä nopee. Boosti, saitti keskellä. Ei mitä vittua! Siten talo lollu. Ei vittu, se lähti se smokee. Ei sullakaan muuten vittu. Ei nyt se oli kyllä ihan vittu pitkäkin. Tuo on vähän paha kun boosteja on niin pari kattaa. Mä ajattelin, että se on siellä sortissa sen vitu tornin päällä näkee smokei. Oi vittu. Olis vittu. Se tekee buusissa tuolla. Ei oo vittu. Let's create vittu todepä. Ei vittu Vittu, jatkaa skämmäni jotain vitun kersoja. Mä tuun kolmanneksi B:lle, ei ne alle. Mitä? Ei sullakaan muuta. No. Ihan vitun trolli. Pelaat retakeä vaan hetki. Ei Aata voi retake. On niin helppo retake. Ei pelä mitään. Piti sitä